Joo, kiitoksia. Eli Marko Heino Valmetilta ja Jukka Savolainen. Mä voisin alustaa tämän. Eli Valmetin myöskin varmaan suurin osa tunteja aika pitkälle toimitetaan laitoksia ja laitteita ja automaatiojärjestelmiä etupäässä paperi, sellu ja voimalaitos asiakkaille. Nyt mitä tulee tähän niin kuin etätukeen, niin meidän toimintaa leimaa ehkä sellainen asia hyvin paljon, että meidän asiakkailla on aina se päivittäiskunnossapito itsellään. Eli siis asiakaspäässä on hyvin voimakas osaaminen tai hyvin vahva osaamiskeskittymä tekemässä asioita ja ratkomassa ongelmia. Ja silloin se etätuki, mitä meidän pitää pystyä antamaan, tai ylipäätänsäkin se tuki, mitä palveluna annamme, niin on sitten jo niin kuin hyvin pitkälle menevää erikoisosaamista. Ja tähän kun yhdistetään meidän niin kuin kirjava asiakaskunta ja se, että laitteistot on yleensä niin kuin engineered to order, eli lähestulkoon uniikkeja, niin rajaa sitä niin kuin mahdollisuutta, että me ei oikeastaan niin kuin etätukiorganisaatio pystytä skaalaamaan silleen, että meille yksi asiantuntija palvelisi isoa joukkoa asiakaskuntaa. Ja tämä on ehkä muodostanut tai ollut niin kuin johtavana tekijänä siinä, että miten me ollaan nyt niin kuin lähdetty rakentamaan meidän Performance Centeri-konseptia ja mallia ja tapaa toimia asiakkaiden kanssa. Ja siinä ollaan nyt niin kuin minusta aika hyvällä polulla. Ja siitä Jukka Savolainen nyt esittelee, eli paperin Performance Center-konseptin vetäjä esittelee, että mitä me tehdään ja miten me toimimme. No, Jukka Savolainen tästä Valmet Performance Centerin operatiivisesta toiminnasta vastaan. Ja mä tässä nyt käydään lyhyesti läpi tämä meidän konsepti, että minkälaisia konsepteja me ollaan liikkeessä ja vähän minkälaisia työkaluja käytetään. Niin. Eli Performance Centereita on yhteensä 5 kipaletta. Eli tämä Pulp and Paper on täällä Jyväskylässä. Ja sitten Automaatio ja Energillä on omansa, se on tuolla Tampereella. Tissuella on Sundsvallissa ja Tissuella on Karstadissa ja Pulpilla on Sundsvallissa. Ja sitten meillä on Kiinassa, Pohjois-Amerikassa ja Etelä-Amerikassa paikalliset sentterit. Eli jos kiinalainen asiakas lähestyy meitä, niin ensimmäinen kontakti on tuonne Kiinan lokaali performance centeriin. Ja sitten riippuen keisistä, niin se sitten siirretään tänne Paperin Performance Centeriin Suomeen, tai jo sitten lokaalikaveri ratkaisee nämä keissit. Ja tässä on niin kuin, minkälaista tarjontaa me tehdään täältä Valmet Performance Centeristä, eli yksi on tämmöinen on-demand expert support, eli puhutaan nyt perinteisestä troubleshootingista. Meillä on aika hyvä tilanne, eli ollaan toimitettu jo lähes parikymmentä vuotta näitä etäservereitä koneelle, ja nämä sisältää tiedonkeruun, eli meillä on niin kuin tämmöinen kohtalaisen hyvä konekanta jo olemassa, eli nyt tämän Performance Centerin kautta niin pystytään keskitetysti palvelemaan meidän asiakkaita. Ja sitten on remote monitoring ja optimisointi, eli pystytään niin kuin optimisoimaan ja valvomaan asiakkaan prosesseja. Tässä meillä on esimerkiksi IoT-alustalla pyöriviä applikaatioita, jotka on tässä meidän Valmet Performance Centerin työkaluina. Ja sitten on, jos mennään ihan prosessanalyysiin, eli puhutaan nyt sitten jo tavallaan tästä big data-analyysistä, eli sitten katsotaan pidemmällä aikavälillä esimerkiksi tuotantoa, laatua, energiatehokkuutta, niin
tehdään tämmöisiä data-analyysiä koneille. Ja tässä meillä on nimetyt henkilöt Valmet Performance Centerissä, ja jotka ottaa nämä keissit hoitaaksi. Eli meillä on Salesforce-alusta, missä toimii tiketöintijärjestelmä. Eli kun asiakas lähestyy meitä, niin kontakti on sitten sähköpostilla Valmet Performance Centeriin, ja siitä meille tulee tiketti, josta Performance Centeristä vastuuhenkilö ottaa sen käsittelyyn. Ja sitten asiakkaan kanssa ja yhdessä meidän paikallisten valmettilaisten kanssa niin ratkoo näitä keissejä. Ja tässä on ihan lyhykäisyydessä, eli konnektiviteettihän tässä on kaiken A ja O, eli se pitää olla toimiva, että me pystytään palvelemaan meidän asiakkaita nopeasti ja tehokkaasti. Ja käytössä on niin kuin SCS, VPN-yhteydet. Vähän riippuen asiakkaasta, voi olla asiakkaan oma VPN, voi olla tietyn tyyppisiä, esimerkiksi Evoni. Evoni on yksi semmoinen kevyt VPN-yhteys, mikä voidaan muodostaa asiakkaalle. Ja sitten nämä meidän IoT-applikaatiot, niin sitten käytetään AWS-pilviympäristöä ja Snowflakein tietokantaa. Ja sitten analytiikkaa tehdään Pythonilla, pääosin Pythonilla, ja MATLABilla ollaan data-analytiikkaa tehty. Ja tietysti tässä meillä on oma Valmetin DNA-järjestelmä, eli jos asiakkaalla on Valmetin DNA-järjestelmä, niin silloin meillä on mahdollista päästä hälytysnäyttöihin ja prosessinäyttöihin ja historiaan, ja jopa virittää etänä näitä prosesseja. Ja tässä on lyhyesti kuvaus siitä, eli kuinka tämä meidän prosessi toimii. Eli käytännössä asiakas soittaa, chattaa tai pistää e-mailia Performance Centeriin, ja sitten vastuullinen henkilö katsoo, että onko sinne remote-yhteyttä tehtaalle, ja riippuen keissistä, niin käyttää tiettyjä IoT-applikaatioita tai data-analytiikka-applikaatioita, ja sitten kerää tarvittavat ekspertit Valmetista tähän keissin ratkaisuun, ja sitten asiakkaalle siitä sitten informaatiota, että tarvitaanko lisätietoja vai onko meillä kaikki tieto saatavilla siitä keissistä. Ja tässä nyt on yksi lyhyt esimerkki, eli mitä tämä on demand on ihan näin niin kuin perinteisellä tavalla, eli meillä on etäyhteydet asiakkaihin, niin ESA-yhteydellä päästään tuonne asiakkaan prosessin kiinni, ja esimerkiksi tässä oli keissi, oli painevaihteluita tuolla lyhyen kierron alueella, ja tietyt sekvensit ei toiminut siellä, niin päästiin etäyhteydellä kiinni tänne asiakkaan järjestelmään, ja historian kerrosta ja hälytyksistä katsottiin, että mitkä siellä oli ne kriittiset paikat, ja pystyttiin sitten asiakasta auttamaan ja etäyhteyden perusteella, että he pääsivät tästä ongelmasta eroon. Toinen esimerkki, mikä on esimerkiksi tällainen, eli asiakkaalla oli puristin osan ajettavuusongelma. Linja tuli alas, se oli perjantaita kello 15 Suomen aikaa, ja heille riitti se tieto, että pystyykö he jatkaa ajamaan tietyillä muutoksilla, ja meidän performance-centeristä spesialistit katsoivat, että mitä muutoksia voidaan sallia ja tehdä etänä, ja näin päästiin sitten viikonloppu ajamaan konetta, että ei tarvinnut linjaa pysäyttää, eli se on asiakkaalle suuri apu se, että pystyvätkö he jatkamaan ajoa, vaikka siellä esimerkiksi on ongelmaa tulossa. Ja tietysti nämä IoT-työkalut on myös siinä, eli me pyritetään tietysti parantamaan luotettavuutta, eli pyritään ennakoimaan ja informoimaan asiakkaalta ennen kuin tällainen koneen pysäyttävä ongelma tulee. Eli meillä on tämmöinen esimerkiksi PM-diagnostiikka-applikaatio, joka monitoroi konetta ja antaa Performance Centeriin hälytyksen, jos mennään kriittisen tason alapuolelle. Eli tarkoittaa sitä, että meille tulee hälytys Performance Centeriin ennen kuin asiakkaalle tulee ongelma koneelle. Ja tämä on se palvelu, mihinkä pyritään.
eli luotettavuutta ja käytöoptimointia. Niin. Ja tässä on yksi prosessianalyysikeissi, eli mennään nyt analytiikkapuolelle. Eli tietyn tyyppisiä laatuongelmia, jos niitä esiintyy, niin niiden analysointi, eli periaatteessa ristikorrelaatiota tehdään tuommoisesta big data-analyysistä ja katsotaan, kuinka hyvin tietyt asiat korreloi keskenään. Ja tässä tulee se Valmetin vahvuus, eli kyllähän korrelaatioita pystyy tekemään monikin datakäsittelytalo, mutta se, että mitkä ne päätelmät on ja suositukset, niin niitä ei välttämättä sitten enää pystykään. Eli meillä on se automaatio-osaaminen, koneosaaminen, prosessiosaaminen, niin se on semmoinen hyvä paketti, jota ei monella ole. 5 minuuttia. Ja sitten ihan tämän päivän tilanteeseen, niin meilläkin on tällä hetkellä linjoja, testausvaihe menossa ja nyt on sitten siirrytty etätestaukseen. Eli meillä on jo pari vuotta sitten tehty ensimmäinen etätestaus. Tarkoittaa sitä, että meillä on spesialisti Suomessa ja sitten lokaali servicekaveri kentällä ja kommunikointi menee niin, että meillä on etäyhteydet käytössä, eli päästään spesialisti täältä Suomesta pääsee etäyhteydellä kiinni automaatiojärjestelmään, eli pystyy suorittamaan tietyt toimenpiteet siellä ja kommunikoi sitten testaushenkilöstön kanssa. Tässä me käytettiin Skypeä ja Teamsia ja myös Pointer R ollaan kokeiltu näissä etätestauksissa. Eli käytännössä IO-testausta koneella etänä toimii. Softa-ohjelmistotestausta ollaan tehty, linkkien testausta, nolla energiatilassa, eli ei tapahdu liikkeitä. Ja sitten tietysti miten edistetään meidän käyttöottoa, niin pystytään testaamaan laitteet siihen kuntoon, että pystytään tekemään tietyt huuhtelut, puhallukset tuonne koneelle. Ja mekaanista liikettä ei vielä tapahdu ja sitten käytännössä vaatimistaso kasvaa, eli sitten mennään tänne toiminnallisiin testauksiin. Ja näitäkin on tehty tietyillä laitteilla, eli siellä on ollut spesialisti kentällä ja meillä ollaan tältä etäyhteyden kautta viritetty sitten tiettyjä laitteita. Ja tietysti safety first, eli vastuu on sillä testaajalla, että kaikki on kunnossa. Ja onhan tämä niin kuin resurssien käyttömielessä optimointia, eli kyllähän työmaallakin on semmoisia välejä, että ei välttämättä pääse tekemään, ei ole höyryä, ei ole sähköä, mutta etätestaamalla niin pystytään hyödyntämään meidän resursseja tehokkaasti ja ei tarvitse olla paikan päällä välttämättä, eli näin tämä etenee. Ja yksi esimerkki vielä, mitä voin sanoa, että ollaan etähommilla tehty, niin on esimerkiksi laatusäätöjen viritys, eli sovittiin asiakkaan kanssa näin, että otetaan yhtä etäyhteyskoneelle, heillä oli ajattavuusongelma etäyhteyskoneelle ja siellä oli paikalliskaveri valvomossa ja ilmoitettiin heille, että onko lupa virittää säätöjä etänä ja lupa tuli ja sitten informoitiin asiakasta, että nyt pidetään steady state-tila koneella, että viritetään säädöt ja saatiin säädöt viritettyä ja kone ajoille siitä ja siellä oli sellainen ongelma, eli oli CD, eli poikkiprofiiliongelma, josta tuli hylkyä ja saatiin se sitten etäyhteydellä viritettyä. Ei tarvinnut matkustaa paikan päälle. Joo, kiitoksia.